Ilveksen päävalmentaja Jarkko Viss, aika selvä voitto FC Vikingistä 3-0. Se oli mun mielestä ihan hyvä kompakti esitys, eli tasapaino säilyi kentällä aika hyvin, eikä kaveri päässyt oikeastaan tilanteen vaihtoja tekemään meidän päähän ollenkaan. Ja ne asiat, mitä on harjoiteltu nyt 4 viikon jakson aikana, niin toteutui ihan hyvin tuossa pelissä. Eli edelleen tietysti viimeistellä voisi paremmin rauhoittua siellä murtautumissektorilla, mutta mun mielestä ihan kompakti esitys. Ja on sitten niin aika huomionarvoista, että meillä oli tänään aloituskokoonpanon keskiarvo siinä 20 päällä, just nippa-nappa. Eli jos me halutaan nuorella ryhmällä pelata, niin meidän täytyy antaa nuorille vastuuta ja peliaikaa ja opettaa heitä, miten meidän pelitavassa pelataan. Ja tänään siellä oli tosiaan, niin kuin sanottiin, paljon nuoria ja ihan hyväjalkaisia esityksiä. Eli jatketaan tästä pelin opiskelua ja nautitaan hetki 3 pisteestä. 20 tuntumissa oli tosiaan tuo keski-ikä, ketkä ovat sitten tuollaisia johtavia pelaajia, jotka tuovat niin kuin sitä esimerkkiä nuoremmille. No onhan se aika mielenkiintoista, että Lauri Alamylmäki 97 niin on täyttää 21 joukkueen kapteenina vanhempaa päätä. Eli se on, tulee olemaan meidän semmoinen akilleen kantapää tai vahvuus. Eli meidän pitää saada kaikki nuoret tekemään yhdessä siihen töitä ja sitten pitää vaan löytyä tarpeeksi kanttia joltain pelaajilta ohjaa sitä niitä peliaikana. Mutta tänään ei ollut mitään ongelmia siinä, että asiat toimii ihan hyvin. Peli on tähän mennessä ihan ok, on kohdattu kakkosdivisioonan joukkueet, ei joudut oikeastaan puolustamaan syvällä missään vaiheessa, eli se tulee olemaan tavallaan seuraavan kuukauden se opiskelun aihe, eli ihan tyytyväinen tähän tässä vaiheessa. Lauri Alamyllymäki, heti kärkeen onnittelut voitosta ja maalista. Joo, kiitoksia vaan, että en tiedä oliko maali kenelle merkattiin, taisi mennä Niken selän kautta, mutta kiitoksia kuitenkin. Vähän pallokimpailu, mutta kyllä teikäläiselle merkittiin. Miten itse näet tuon pelin melko, ainakin tuloksen valossa melko selkeä Ilveksen eduksi? Joo, tai voi olla tosi tyytyväinen siihen, että meillä oli tosi energinen alku heti, liikutettiin palloa ja haluttiin niin kuin hallita peliä, mutta ei sillä lailla, että oltaisiin pelkästään safetyä pelattu. Että se toimi, saatiin maali ja onneksi vielä toinen maali, niin se helpotti taas ja antoi itseluottamusta. Viimeksi kun Ilves kohtasi Vikingit, niin vuosi oli 2014 ja silloin Ilves voitti 10-0. Säkin pelasit täydet minuutit tuolloin, niin oli vähän erilaista meininkiä nyt sitten tällä kertaa. Joo, vähän eri, että muista hämärästi, niin tein siinä pelissä itse asiassa ihan samanlaisen maalin kuin toi, meni Juutin jalan kautta maali. Tuntuu kimpoilevaa viikkareita vastaan. Miten ylipäätään tässä vaiheessa joukkueen peli näyttää, kun kausi on alussa ja nyt ensimmäinen kilpailullinen peli takanapäin? Kyllä me ollaan hyvässä vauhdissa, treeneissä näyttää hyvältä ja pelit on nyt näyttänyt kanssa, että ollaan hyvässä vauhdissa, että ei ole muuta kuin jatkaa. Tästä sitten viikon päästä seuraava Kupin peli, millä miettein taas uuteen harjoitusviikkoon. Hyvillä mietteillä ja sitten viikon loppuna taas haetaan 3 pistettä. Ja näin. Kiitos Lauri. Kiitos.